Joo. Vain Dallas, tule sisälle. Kunnioita vanhoja perseitä. Syvennät siihen. Okei. Okay. Still here. Keep it safe, keep it safe. Keep it secret, keep it safe. Still here. Still here. Mene, sinä olet... Hei, mikä tuossa on? Tuossa on suora... Wait here. Nyt että sä suora... Okei. Okay. I can't look at it. Hei. Hei. Hei, me pelattiin eeppinen kohta. Yay, finally here. We are doing it right. Yes. Only... Mitä? 11 tai jotain tommoista jaksoa. Hei, ollaan täällä. Joo, tuo suuja rupeaa tulleen niitä... Eiku mikä se oli? Huuda mulle! Älä huua mulle! Mutta siis se Alduin, niin se meteoriitti hyökkäys. Niin sen käyttäis nyt täällä. Multiples! True Dragonborn. Niin mikä tosta? Niin mä ensin kahtoin, että tuo olisi ollut yksi niistä divineista, niistä, mutta ei se ollutkaan. No huua niille! Saatana! Hello! It is you. No! Oh my! Oho? Oh no! It's molletting! Your chocolate is melting! Oh god, mulla on niinku uppo sormi tänne suklaan sisällä. Oh god! Hetki pieni, mä käyn tota... Joo, käytä. Vaikka ois jääkaappia. Onko kuuma kone ehkä? Onkohan mulla sama? Melekki. Suklaa! Hooray, chocolate! Ummas. Voi helvetti. Olemme harjumaa parkoa. Ei oo tuo vittu folior, mä sulan. Wow god! Kato, mä pistin uppo sormi tohon. Voinko sä käydä laittaa? Sä oot siinä niinkö... No, joo. Vähän helpommin, kun mä oon tässä istut sä... Tuo... Kattokaa nyt tätä! Ei oo naamakamera. Mä oon naamakamera jostakin. Joo, ei vitus. Mun naama on liian kaunis, että sitä voisi katsoa. Maybe something, mutta... mutta ei nyt. No? Hetku. No niin! Arkin! Sormessakin tää suklaata, niin se ei halus kosketa näppäimistä. Meni ihan saatana. Mistä täällä puhuttiin? Hei! Hei! Suklaasta puhuttiin, niinku. Uusi kokemus, sormista uppaa suklaalevy sisälle. You are not the first. There have been many of the dragon blood since Akatosh first bestowed that gift upon mortal kind. Whether you are the only dragon born of this age, that is not ours to know. You are the only dragon. Onko muitakin? Ei. Eikin. But, niin kuin sanotaan, there is one they fear. Jep. Dragon Ball. Tavaki. The guy, vittu. Stuff. Opetellaan huutamaan papparaisten kanssa. Joo, sitä me teemme. Sitä tehdään. Ready to learn. Yes, master. Master. Sinä oot siellä. Otan salaittua. Sastietoa. Noniin. Sastietoa. Salaisia sastietoja. Saskansiot. What? Älä kurki. Final, ei. Ei vielä. Not yet. Tämmöset huputu siis. So epic scene! Jei! Jos haluaa, wow. Jos haluaa kunnollisen, niin kannattaa katsoa tuli muuta. Tai pelata itse. Ei. Ei. Row your boat gently down the... Joo, huono vanha vitsi. En tiedä kuinka moni muu sitä käyttänyt. Katso sitä. Row. R-O. Katso toiselta puolelta. Tai siitä kuitenkin, okei. Okay. Ja! Ui! Urra!
Kuka vittu? Such derp face tällä kuka toisella. Kuka vittu tällä puhuu? Tämä. Algnion. Tällä on niin derp face. Ai tällä vai tällä? Tällä. Kato nyt sitä. What's going on? Mitä? Wow! Se antaa sinulle voimaa. Ali! Use the force! Aliks pitääks ite käydä vai? Se automaattisesti. Okei. Okay. Save. Niin tässä oli tää, joo. Mä ittu. Puss! Älä kato! Älä kurki! Vaan! Saatana! Mene sinne! Alalalala! Ei se käy kippu. No mutta... Nyt sä... Tavallaan... Tää eka menee pieleen, koska... Se pitää ladata ja... Tuo kerki lähtee pois. Haittaako se? Ei. Mutta se pitkittää tätä. Tässä on muutenkin menny jo. Okei. Mä ajattelin, että se on tullut vähän alikäyvät tuossa kurkista. Niin, älä kurkis sinne. Sakli, fun! Pitää ite tähän työntää, jos se ei tule. Again? Okei. Bonus! Ensä on... Hyvä, kun mulla nuo välillä meni joskus... Ihan silloin ensimmäisen launchin jälkeen. No jotku meni läpi. Eikä aktivoinu. Mutta come on! Kerro vielä. No niin. Ik, lasaa! Fils, lasaa! En enää ette. Kuuntele mua! It is... Thum. Thank you, thank you. Anteeksi. Mä en vaan... Näppäämistä. Follow Master Borg! Hauska, kun kahtoo varmasti sitä videoa, niin mä heilun niinku humalassa koko ajan. Kalmiotit! Mä yritän, mä koko ajan säätän niinku näppämisten tai hiiren asentuen. God damn it. Follow Master Borg. Borg. Borg! Moonwalk. Move like Borg. Niin, se oli se whirlwind sprint. Niin oli. Nytteko olisi se hyvä keli? Mm. Ja pääsis tarpeeksi korkealle kiipeämään, niin näkis jotain erittäin eeppistä. Joo, se pitää sitten. Mä en ite katon nähä sitä, niin... Tiedän, mutta en ole nähnyt. Siksi näkyy. Tietää jotenkin kautta, mutta ei viitsi nähnyt. No onks tässä on ihan vuoks? Mitä mä selitän? En ole väsynyt. Mikä opitään huutamaan? Vult, sehän se oli. Vult. Kirjoittaa noin eeppisesti jotain. Mm. How does he do that? Ai ihan oli. Luetaan. V-V-U-L-D. Huhu! Minä luen! No se pitää käydä aktivoimaan sitä itse sieltä. Shut. Niin on tämmönen se sielu. Jaa, myöskin käydä aktivoimassa sitten. Hauska tuo lumi katosi, kun se teki ton animaatio. Oh well. Kävi niin lämpimänä tai jotakin, en tiedä. Sovitaan näin. Whirlwind Sprint. Niin en mä usko, että siihen olisi tarvinnut välttämättä ehkä Dragon Soulia tuhulata, mutta... Oh well! Se on vain yksi sielu. Siis... Siis tuohon Vuldiin, tuohon ekaan Sanna. Pitihän se, että sehän otti... Sehän antoi sulle energiaa. Niin. Niin, se antoi mulle yhden sielu, ja mä käytin se sitten. Okei, okei. Noni. Master Borry. Ei vielä! Sinä olet siis paras lähö! Oh. Now is your turn! Ai ja nyt vasta! Lata nyt! Mä menen kauas, ja se jakti voi. Eipä. I'm not here! Come on now, you can do it. Menit liian aikasi. Don't be shy. Master Borre. Pohokaan! Älä jää tulilinjalle. Mä okei. Astonishing.
dish. Thank you. No. Tai. Indeed not. But beware that your skill does not outstrip your wisdom. You are not ready. Niin joo. Hei. Senhän voi käydä joo. Legittisti. Legittisti. No niinku voi, siellä on jotain semmosia, jotka ei... Siellä oli kaikki niinku questi. Ei nyt ihan kaikki, mutta... Olisi... Vittu, kuitenkin tulee joku semmonen moodi, missä joku tehdään joku talo, ja siellä on niinku arkus, joka ikinen niinku... näiden questien itemitten tyyli... Ei! Tyylinen miekat ja kaikki, mitä piti ihan ylipäin tämmöset, niin... Pitää johonkin siihen oveen, mihin tarvitsi niinku kaksi asetta ja sitten toinen ase ei löydy. No mä enkä hakkeen sen äkkiä, kun se... Mulla on se kotona. Mitä? Mulla on niin... Oota heti. Mä no doubt. No doubt. Bandi. Joo. It is your destiny. Destiny is your destiny. Thank you. Thank you, master. Then you will be ready for whatever lies ahead. Okei. Okay. Näitä ei pakko, mutta... Ei. Samahan se on. Yeah. Onks destiny sinä again! Sinä kun tietää itse kaikki ulkoa, niin... Mutta... Mikäpä siinä? Dragons? Returning? Hän on sekä ne kuolleista sittenkin! What the fuck? Mitä vittu? Ei niin voi tapahtua! Ei niin! Ei! Mitä vaan? Ne nouseekin kuolleista. Oh well. Oh. Hei ho. Mitä tapahtuu? Oh hei ho. Pikkasen se olisi oikeesti... Oliko se... Vai joku wallpaper vai oliko se joku modi? Kun näkyy, että oli ensin joulupukki se oma kärrysä kanssa. Sitten meni ne köydet semmoseen lohikärmeeseen. Niin ihan wallpaper. Ihan wallpaper. Se oli wallpaper. God damn it. Hei ho. Yes. Mietin nyt. Semmonen questline, että oot vähän aikaa joulupukin apulaisena. Se olisi ihan pirusisti joulumodi. Modaajat. Mm. Herätys. Nyt olisi loistava paikka. Pitää laittaa semmonen iso, että modaajat katsokaa nämä videot, koska näissä on hyviä linkkejä. Tai laitetaan deskiin, kirjoitetaan kaikki. Tätä vastaavaa. Sekin. Koska siinä olisi ihan, jos joku oikeesti jossain ja haluaisi tehdä, niin... Niin sitä voitais tehdä arvosteluita ja kuvata, että... Joo. Respekt. Respektia. Saatte vähän näyttöä lisää. Ainakin toivottavasti, jos joku kahtoo näitä. En minä tiedä. Peukut ylös. Antakaa meille peukkua. Koska peukkua. Kyllä niitä päälle. Joo. Niin, nää piti kuunnella. Puhutaan jostakin vitu joulupukista, lohikärmistä ja peukuista. Ja miten ne kaikki mahtuu samaan 5 minuuttiin? En tiedä, mutta ne mahtuu. Kyllä te nyt... Äkki kyllä osaa lukea. Kai. Osaa ja varmasti tietää, jos ei tiedä, niin anteeksi. Anteeksi. Niin. No joo. Meillä on vähän... tai minä ainakin vähän... Kavallaan speedrunnaa nämä tekstit tämmöstä, mitkä mä osaan ulkoa, niin... tai... Kyllä mäkin en ulkoa osaa tähän, mutta... Vähän... Tai ei tietää. Niin, vähän turhauttavaa tuota... Kaikkia monta kertaa, kun tämänkin on... Tämänkin vitun kohtauksen käynyt 1015 miljoonaa kertaa, niin... Niin? Tietää jo. No Tobea pitää ehtiä sarvia tuoda se tälle. I got it! You make no sense! Haluan nämä kaikki tietää, mutta skippaan nämä kaikki. No mä en... Oh well. Katso yli mä nämä ajattelin. Niin, joo. Katsojia pitää ajatella. Niin, että... Aina ajattelen katsojia iltaisin ja aamuisin. Ja yöisin. Päivisin. Oikeastaan koko ajan saunassa. Mammossa. Mitä he ootte? Miks sinä saunassa? Katsojia. Joo. Way of the voice. Of Skyrim. Eikö sehän pitää olla Thumb of Skyrim? En mä tiedä. Joo! No mennään! Niin, hei! Viitti. Jutellaan vanhoille miehille. Myöhemmin. Juhlapyhinä kunnioitetaan vanhoja perseitä. What? The horn of Jürgen Willkow. No mennään sinne. Haitan sarvi. Mortaliin. Mortaliin. Ei. Meillä on mitkään näistä tutkia. Pitää mennä tyyliin. Sillä... Hei. Leikataan vähän matkustamista pois, ettei tuu... Jaa.
Okei. Okay. Joo, leikataan kyllä. Siellä on semmonenkin modi, että, että se poistaa kuikitarvältämisen. On, mutta siis... Come on. Että... Onko kahitte? On! Hei. I welcome tää on vähän niinku se Final Fantasy 7-1 tyyppi. Siellä huvipuistot aina silleen oottaa. Niin on, niin on, niin on. Milloin se tulee, milloin se tulee? Ihan totta. All the sale of fair prices. Lalalalalala! Mä unohdin, että se rupee pickpockettaa kyykys. Teka luu! Oisin tullut istua sun kanssa. No. Voi mä tiiä istua, niin. Pystyykö samalla myöskin tekee kauppaa? En mä tiedä. Testataan. Hyvä istu. Eikö se? Goddammit! Niin koska... Mons! Koska tuota... Se on tuota... Mä menen kyykkyyn. Mä menen kyykkyyn sen takia. Mä oon valut. Kajit welcomes you. And also your coin. Yeah, of course. That's nothing... That's nothing more than I... Take a look at this. Look this and this and this. Look at my wears. Wears. Sitten oikeesti kun rupeaa tekemään semmoista, että hirmuisesti varastelua. Mm. Niin sitten alkaa olla masseisa. Joo. Sitten rupeaa. Sitten rupeaa. Ja muutenkin rupeaa, kun löytää ihan saatanasti kaikkea arvokasta. Niin... Kaikkia timantteja, sormuksia, bling-blingejä suuntaan jos toiseen. Ihan tajuuton määrä rupeaa löytyy, kunhan vaan jaksaa ehtiä ja tietää, mistä ehtii. Mm. Niin sitten... Sitten alkaa niinku kahitti sanois kissan päivät. Kissa mittua varkaille. Sitten alkaa päivät. Juu, päivät joo. Ui. Että tavallaan jos ei mitään älyttömiä halua ruveta ostamaan, tietysti se kämpän rakentaminen maksaa. Mutta muuten on tyyliin, että... Uskon, että itse. Että tuota niin, niin speechia ei edes tarvi nostaa niiden myynti- ja ostohintojen prosenttimäärän takia. Koska sitä tulee muutenkin niin helkkarin paljon sitten sitä kultaa, kun vaan rupeaa vaan hommaamaan. Joka oikeastaan vois varmaan jo nyt alkaa tekemään. No en mä tiedä, ei ole tarpeeksi hyvä pickpocketti minusta. Niin, Thieves Guildia. Niin. Tinnäsittekö mieli, mutta... Kyllä. Ja Brotherhoodia. Tai, niin. Mutta tuota... Käsi! Kuidia. Käsikildiä. Kildiä. Sweet mother, sweet mother, bring your child unto me. Sitten ei muista loppuun asti muuta kuin bla bla bla, baptized in blood and fear. Sitten alkaa alusta. So very tired! Joo. Olisiko sillä ollut nukkea? Nyt kun oli kertaa käsikildisten puhetta, niin... Onko se kohta? Child's doll! Joo. Lähti. Äkkiä dollsit. Se olikin ainut, okei. Okay. Se on hyvä. Vaa? Ai niin, se tää bugi. Kattoo first personin näkyy olokapäät. Okei. Okay. Se johtuu tosta. My hand! Ops, väärä nappi. Wow! Tuo piti olla tämä. Älä huurattu. Miten sen sai? Se sai jotenkin näillä... Se on tää animaatiopuki, niin se sai jotenkin näillä pois. Mitenhän sen sai pois? Mä sain... Mulla What? Oli... What happened? What? Lataasiks se? Mitä ihmettä? What just happened? Mitä helkkaria tapahtuu? Ota Fandal mukaan, se muuten jäi tänne nurkkaan seisosti. Ei, se ei oo, ei se ole, se ei loudannu sitä. Se vaan heitti mut tänne. Ota Fandal mukaan! Se on muuten nurkkaan seisoo tänne. Mä unohdin koko Fandal. Vanhojen miesten kanssa. Tuu äkkiä tää. Äkkiä Fandal, let's run! Go! Save your ass! Lähetään vittuun täältä! What happened? Mitä vittua? That was new. Warm mut sense. Se vissi, ei enää mukaan, noni. Final summona sinut sinne. Get your ass back here. Täällä nyt vielä lähde mihinkään. Minne sinä olet menossa? Minua ei jätetä vanhojen miesten keskellä. Jätänä. Ei jätä kannata. Final unehtu ihan täysin sinne. Ei se ollut mukana edes. En mä hoksi. Niin sä menet.
Heillä on ne kajitit, mutta en mäkään hoksannu vasta kun nytte kun oli uudestaan läsnä, että hei, sillä on Fandala vielä. Otti sillä viikon. Mitä mä oon sen, kun mä lähtee? Mortali. We'll be off. Sinä jäät tän. Fandala juokse. Ihan lujaa. Tulee vähän kiloja karistettua tiempossakin. Eroon makkaruista. Mistä makkurissa hän on? Mortal! Oi että tuo on nätti. Ei voi Timmiäkään sanoa, Timmi-mies. Timmi-mies? Mitä? Ei kuulosta oikein aikalta. Ei, ei ollenkaan. Tämä on hieno. Tämä on hieno. Fandal. Fandal! Siinä sinä! Älä on niin surullinen. Älä on niin imu. Ai niin joo. Mennäpä tälle. What's going on here? Fandal, älä sitä alkaa toista. I'm watching. Se katsoo. Täällä oli joku velho-probleema tai joku semmonen. En muista tarkkaan, että mikä tää oli. Ei voi jutellakaan. Trust you saw the house that burned down. The killer your bit to business, that bus. And that's on top of noises from the market. Miehen parta Jorgen. On kyllä. Isäntä ukkele. What's a man to do if he can't look to his jar for help? The world's going mad. She hides inside with her visions. She? Ai niin joo, täällä olisi naispuolinen Jarvi täällä. How can I? She never speaks with us. She's allowed this wizard Falcon to live. Falion, mä en kyllä nyt yhtäkkiä muista sitä. Ei. Mortal Falion wizard. Mitä? Mä en yhtään muista. Olisinko mä tämänkin tyyliin ehkä kerran? Käypä juttelemässä naisille. Aika mun hol. Oisko vielä elfi? Come with me to the epic quest. Ei, se on mennyt nukkumaan. No, sitten me... Mennä istumaan. Vai äsken to leave? Niinko... Ei saa olla. Joo. Mutta rupeaa trespassingiin. Sillä pistää ovet säppiin. Nää näitä kultista. I am a dragonborn. Yes, I am a dragonborn. I am the dragonborn. When Lord Mirak appears, all shall bear witness. None shall stand to oppose him. Except the dragonborn and his right hand, Fandal. Yeah, the battle. Hei, mulla on tosta. Wow, that was cool. Mulla ei ollut kiilpeä. Haha! Die, cultist! You are not match for me. Cultist order. Nää, että lähtee kaikki mukana. Vitu hien näköis minusta nuo armorit. Leave Fandal alone! Tää onko ne niin hyvät, mä en tiedä. Kahta. No vielä. Hei, eikä Fandal! Oh, really? Kaksi häpukista naista. Mitäs vittua täällä on tapahtunut? Nää on light armor, niin joo. Niin, siksi sanoo, että mukikin nää tekee näin. Armor ei oo yhtään, ne sanoo meitsinne. Tuo heavy armor. Nuo on laitti. 8. On ne vähän paremmat. Oo. Eikä halata käteen. Ever so slightly. Eikä halata käteen. 2, mutta on ihan hienes. Joo, niinpä niin. Kyllä joo. Nuo vähän. Eihän sovi, mutta... Oh well. Ei me katella. Kuitenkaan. Ei katella. Ei katella. Mitä? Katuako nää ruumiit? Mä en tiedä. Katuuhan ne, jos ne laittaa katuamma. Miksi ne on täällä puitten keskellä halakopinon vieressä? Mä teen laittaa ne tonne alle. Hei, minkäpä pois näkyvistä. Pikkulapset saa pelottavia vaikutteita. Hey, welcome to the future. Where something happens. Mitä sinä yrität? Mä yritin laittaa ne alle, mutta ei ne mennyt. No, joo. Piiloon. Ei häiritse, koska mä ainakin Obliviossakin, kun vittu, kun niitä ruumiita on joka paikassa. Siinä oli... Mitä? Sitten menee jonne, mä puhutaan taas Deadpellit tosi. Joo. Mä itse häiritse, kun siellä on... Hei. Fine, please. Siellä on niinku joka paikassa niitä vittu ruumiita, siellä on niinku kadut on täynnä. Niin mua, mä tykkään aina piilottaa niin johonkin, että... Niin mäkin. Joko tyyliin nakata lähimpään jorpakkoon. Joo, erittäin cruel, but it's Skyrim, it's cruel world.
Tästäkin siinä tuu pinnä. Siinä on nyrnrutti. Ha. Nyrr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 
muista. Sato olla. Tuolla on muuten se Daedra-museo. Se on muuten tuos. Mutta sehän siis avataan vasta, kun sä saat sinne sen kutsun. Paljon. Sinä. Olepa sinä musta. Okei, en sano mitään. I believe in wizards! Wizards are good. Whoa! Didn't mean anything bad. The people of Morthal would much rather weave their own horrid tales about my life than simply ask me for the truth. Aivan. Humankind! That's their choice, but it will not change what is true. Viisauden, eiku velhouden sanoi. As anyone will tell you, Morthal can be a dangerous place. My talents are useful here. I help maintain order. Mm-hmm. Even if it goes on. We will have order. The marsh is treacherous. You would do well to not wander at night. Thank you. We're gonna do that then. Se on tuossa. Oliko se tämä kaupunki? Se on niin samannäköistä. Oota. Älä me ainakaan me... Eotapa ne. Findal, mitä sä... Älä vihti olla noin hurpudurp. Kun minusta sitten kun sä saat vasta sen kirjeen, niin sitten vasta. Okei, okay. Mutta se nyt se avautui se... Se oli Dawnstar. Oliko? On. Niin se taisi olla. Se on. No... Missä täällä nyt on se lappu, minkä me otettiin? Kultis Anders. Kiitos, että tulet eteen. Port vessel Northern Maiden Docket Rainwalk, take it away, Windrum, do it, blablabla. Kill the false Triumvorn Gunnars, Worgen. Worgen. Worgen for the win! Written with War of Your Success, and Mirak shall be most pleased. Mirak is not pleased. Ja. Mirak is mad. Yep. Words of truth. Yep. Aina ja ikuisesti. Kyllä, näin kävi. Noin lähellä tuommoiset teeppiset rauniot, niin kaikki vaan täällä niinku hihluotteet yli ne lapsukaisetkin, että tuolla on se perhanaeppinen käydä leikkimässä tai... Ehkä vähän vaarallinen, kun rupeaa miettimään. Niin, oh well. EXP! Siellä on varmaan bändit, että pitäis tyhjentää ensin. Sitten ne leikkii niitten kansassa. Miekalla yrittää mukaan oikeesti näyttää, että tätä oikeesti taistele, mutta se on semmoista leikkimielistä sitten. Joo, kyllä, ne on ystävällisiä. Miten bänditten kanssa tänne tulee ne aikuiset ja tappaa ne? Ai, ne oli leikkiä. Oh. Älä huoli, me on muuta sulle kaverit. Deadpool. Som... What the? Mutkarappi. Hyvä Findal! Tapaa se rappu! Hyvä. Hyvä Findal! Tää oli tämä ihan Mutkarappia. Mutkarappia tämä main base. Nee. Ai. Ja mä häkkikin jossakin vielä. God damn spiders! Kaves nippu. Snipudri. On se nyt vähän hankala, kun ei ole tuota crosshairia. Mä oon koko ajan ylemmäs kuin tarvis, koska oblivio. Sielläkin meni vähän aikaa totuttelemaan, kun sun pitää tähtäimen yläpuolelle laittaa, vaikka olisi aika lähellekin, niin mä en tää koko ajan ylistä. Ai. Snipu ja spider ryhistä, niin mikä siitä tulee? Snipider. Spider. Snipder. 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 Snipderp. En tiedä. Mitä se on?